Mun oli tosiaan tarkoitus vähän tehdä sitä soittelupätkää nyt. Mitä mä tossa joskus kyselin, että mitä mä soittelen, niin... Mutta eihän se nyt ihan sitten onnistunutkaan. Täällä on yläripari irti. Joo. Eli taas tuli korjattavaa. Semmonen pikkuvika. Onhan nää hyvin kestänyt kyllä nämä passut. Ja se on niinku... Se on tänne asti irti. Tuonne ja... No puoli kartiota on irti. Mutta joo, tämmöstä. Tosiaan oli tarkoitus tosiaan vähän soitella, mutta ei nyt näköjään tällä kertaa sitten onnistukaan. Eli se olisi taas korjaushommia. No joo, mä sain tän supparin täältä nyt otettua, niin liimaushan sieltä on pettänyt. Eikä täällä liimaa edes ole ollut, muuta kuin ihan tuossa reunassa. Eli taas puutteinen liimaus tässä on ollut. Aivan selvästi. Tai tosiaan liima on ihan tuossa reunassa vaan. Ei muualla ole ollenkaan. Eihän tämmönen voi kestää. En tiedä, pitääkö tätä liimata kokonaan uudestaan. Vai uskotaanko sitä jättää näin. En tiedä. Mutta joo. Eli toista kertaa näillä passoilla jo liimaus petti. Nyt kyllä eri paikasta, mutta kuitenkin. Mä nyt liimaan tää kiinni. En mä takaisin kyllä varmaan laita enää, kun se on tuo etupassu, niin se on ihan älyttömän hankala laittaa yksi. Kela on ihan niinku uusi. No näähän käytännössä uusia onkin nää passut. Mutta joo. Eli liimausongelmaa tuolla näytti olevan. Tässähän kohtaa se oli. Härskin näköistä täällä kotelon sisällä. Mutta joo. Siihen vaan peitelevy seuraavaksi. Mutta nyt kyllä jaksaa alkaa laittaa ainakaan tuota passoa tonne, kun pitäisi tuo yläpasso tosta irrottaa, että mä saisin tuon alemman passo ylipäätään kiinni. Mä nyt on tosta kuitenkin korjaa seuraavaksi. GS Audio CA-liimalla, se on parasta näihin hommiin. Tai ylipäätään parasta liimaa, mitä mä oon ikinä käyttänyt. Vaikka vertaa siihen Piltemaan, niin sillä ei tee kyllä mitään.
Mutta joo, eihän siinä mitään muuta kuin taas korjaushommi.